Ja on hyvä laittaa hole in one. No niin, eli tänään ollaan tultu Aapon kanssa tänne Kantolaan. Tarkoitus olisi vähän esitellä noita uudistuksia, mitä tänne väyliin on tehty. Ja vähän ottaa pieni harkkakiessi tohon ehtoorundiin ja opetella noin väylät loppujen lopuksi ulkoa, miksikä ne muutama nyt ei ole ihan valmis vielä opetella niitä vähän. Eli ykkösväylä on ihan samanlainen kuin aina ennenkin, ettei mitään ihmeellistä muutosta ole. Hazardia ja tommonen pieni vastatuuli. Se siellä on. Aika sama. Paarit molemmille äskeiseen kakkosväylä. Ei muuttunut mihinkään. Vastaava on fleksihettu tuohon käppiin. 120. Ja nyt on kyllä ei ihan ideaali paikka. No aika hemmetin hyvä kyllä tosta. Noin 40 metriä. Pieni matalapaine. Testeri. Koit. Nyt pysy pelissä. Ei tiedä kaverit. Tuon koivun kohdalle kun saa, niin se on sweet spot. Joo. Vähän flippos liikaa, mutta ihan pelipaikoilla varmaan. Aika nice linja. Ton puun ohi sais mennä kyllä. Juu, se oli hyvä. Tosta tässä menee vaan. En tiedä näkö. Yksi unohti kiekkonsa ykkösellä. Yleensä se on Nikke, joka tän hoitaa, mutta Nikke ei kyllä lähti sitä noin kovaa juoksemaan. Siis tosiaan tänne Kantolaan nyt on. Ja seuraavalla väylällä kun mennään, niin siihen on tehty aika hyväkin uudistus meikän mielestä, mutta muutamia uudistuksia vähän koetettu vaikeuttaa rataa. En tiedä itse ehkä kaikista välitä, mutta pari ekaa, mitkä täällä tulee, niin on tulossa. Kaikki ei ole vielä valmiita, mutta pari ekaa, mitkä tulee, niin on kyllä erittäin hyviä. Ja propsit kyllä tästä talkooduunista toi nelosväyläkin kai. Nelosväylä, mihin seuraavaksi mennään, niin koko väylälle laitettu haketta ja uusi tiipaikka rakennettu. Kyllä pitää niinku propsit antaa, kun tuolla on pieni porukka diskaista, jotka hommia tekee, niin propsit sinne isosti. Nyt samalla kun Aapo juoksee tuossa kiekkoa tuolta, ei herraa näy vielä. Toki ollaan jo joku 400 metriä menty siitä ykkösestä. Tai no ei nyt ihan, mutta kuitenkin. Niin voisin vähän esitellä tätä väylää. Täällä on graffitiryhmä. Tehnyt vähän kosmeettista sitten kaikille tsukakärreille, kärryille. Mikä liian ikinä onkaan. Jenkkivehkeille tehty omat tohon. Tommonen polku. Meikä loines. No hyvä. Mutta siis tää on kyllä mun mielestä niinku Kantolanelle jopa niinku Hämeenlinnan, koska Hattula laskee Hämeenlinnan, niin tää on kyllä Hämeenlinnan hienoin väylä mun mielestä. Kato, sieltä tulee Aapo. Mutta ton ison puun tolle puolelle kun saa, niin se on kyllä, tai kunhan eteen tulee, niin se on kyllä hyvä.
Että silloin suust helppo fore. Tämmönen ehkä 70 fore hyssä jää tuohon, mutta nyt Aapo on pelipaikoilla. Mikä ykköselle jäi. Sitten heittään meikäläisen yli vähän niinku. Aika hyvän näköinen on kyllä. Pystyykö suorittaa? On aika hyvä putti confidence. Ei aivan. Alarauta jälleen. Ja nyt on eka tämmönen väylä, mihin on tehty vähän niinku enemmän muutoksia. Tiit on tuotu takaoikeelle, semmoisen 10 metriä. Heitto muuttuu tommosesta suorasta pilliheitosta aika niinku erilaiseksi, mutta tää on mun mielestä jopa ehkä helpompi heitto. Tää on paremmin väylä kyllä kuin tosta. Niin, tää on kyllä... Tää oli vähän tylsä väylä ehkä tosta, mutta nyt tää on kyllä aika kiva heitto. Häkki on tuolla vanhalla paikalla. No, mut se on väylällä sentä. Otetaan toinen. Ei oo ihan metrin korkeampi, mutta... Aika sama. Se oli metrin vielä matalampi. No joo. Lyhyempi. Vähän tommonen puskeva heitto lähti molemmilla. Mulla on 10 lyhyempi kuin viitonen. Joi. Puto. Ja se meni. Ui. Miten se meni? Vanha sananlasku. Toinen menee. Ei ikinä. Toinen. Joo, hyvä solidi putti. Vitosväylä. Ei oo alku muuttunut miksikään, mutta koria viedään vähän niinku aika reippaasti. Tonne päin sanoisin. Jos nykyään tossa, niin aika paljon tonne päin. Semmoiseen mettäpilliin ja eiks tää parvitoseksi muutu? Ei oo vielä parvitonen. Vanhana parinelosena pelataan ja kori on vähän lähempänä kuin normaalisti väliaikaisella paikalla. No käänsikö liikaa? Aika hyvä kikki väyllä. Aika jees. Mhm. Jos tulee tuohon. Huomattavasti kivempi paikka. Ehkä näkyy tuo. Aulaa tossa. Oikein foreflexiä tota polkua pitkin ja kori on. No ei näy nyt. Ei ihan osun. Vähän väärään käppiin vissi. Haapeksella on jotenkin tossa. Ei sen siinä pitäisi olla, mutta... No näin. Aika hyvän näköinen. Oho. Aika vasin maahan, mutta se oli melkein täykkä. Kori on tuolla 3 metriä tosta punaisesta. Tee pöröheitto. Aika. Jep, se on hyvä. Mm. Kyllähän se ei oo foot fault. Eli tässä siis vanha korin paikka oli, eikö se niinku tossa. Ja nyt uusi korin paikka on tarkoitus tulla niinku tonne pitkälle. Tästä on semmonen 60 metriä ehkä tonne. Tohon plänttiin luulisin. Noin pari puuta kyllä tullaan joskus vielä hakkaan pois, mutta ne on hyvä uudistus parfemmaksi tähän. Tämmönen elävä saatana. Se on... Tulee. Ei muuten tullut. No se olisi ollut Eagle paikalla.
Ai pitkä. Kuka kuoli? Kirkonkellot soitu. Ja tuli. Tulikin. Joo, Apolla luikahti auttiin ja mulla taas jäi niinku ton verran sisällä. Ton. Ei kuulu mitään kolina. Vähän sama homma. Jäi väylään sekin. No ne. En tiedä näkyykö tässä, mutta siis rullaa haettiin. Että... Siis ihan niinku extempore rullaa. No siis... Näkynyt videolla, mutta sieltä lähtee työstää. Onko Stone vireillä? Aikaa jees! C2. Ei mulla on ihan mahdottoman pitkälle kyllä rullannut onneksi. Tai siis niinku mettää. Ei tää nyt hirveen pitkälle onneksi mennyt. Aika kovaa paariskrempläistä kyllä tällä hetkellä meneillä. Meikällä nyt vaan... Siis molemmilla ihan... Suoraan ihan sysi heitä. No kun tuli mulla, se puri mua polveen tuolla viime. Tuo oikeesti ihan hita. Joo, ei laita. Tilaa yhdellä perseheitolla, niin... Kiltti. Nyt on sitten pommittainen väylä ja... Ehkä iso muutos tulee. Joo, helposti niinku vaikuttavin muutos. Oli tulla kyllä... Ennen tohon vähän niinku heitettiin antsaflexia, mutta nyt ei kyllä... No ihan antsa ei taivu tohon. Niin. Mutta sitten se... tuolla on vettä heti vasemmalla. Aika pirusti. On kyllä ihan hiton täykkä. Ai että mikä hetki. Ai. Sitkö on semmonen paikka? Ei mene veteen, mutta... Toiseen pahimpaan lyhyempään. Jep. Ei tässä tää vanha tiili, että mä niinku olettaisin, että tästä tulee niinku naisten tiili, mutta... Joo, aika hitaasti vaikeampi on kyllä tuo. Ja joku 2 kilometriä varmaan pidempi. Itse asiassa aika lailla tasa. Näkyy sitä 75. Jätkä hätti tonne. Ja tässä on Aapon siis ekaheitto. Mä oon heittänyt jo 3 vai 4 kertaa tähän mennessä, mutta 1 on tässä. Ja onko keskellä sitä? No. No on huono run. Tässä on graffittityötä tehty. Tuohon on tehty pikku rolli ja sitten on veteen urakkaporuka. Voimi. Hui! No en tiedä. Nyt ei löytynyt. Krippisäkki hukassa. Aika jees. Joo. No, vittuma kuva. Vihreä alo savantti. Ojala. Aivan. Voi saatan. No nyt. Se taisi olla Thunderbird. Nyt tulee savantti. Nyt on tuolla kärjessä kyllä. Tää tulee meikää päin. Ei sekin ottaa tohon. Kumpikin kuin mun eka. Aapo herätys. No tuolla on, mutta vähän huono paikka on kyllä. Joo, tää nyt ihan ideaali paikka on. Meikä heitti kakkosheiton tohon. Onneksi se on puihin tohon. Se on ollut vedessä.
Se on immuunikiekko vedelle. Turapure. Ei oo helpoin heitto kyllä missään nimessä. Mutta on inbounds. Ja 9 väylä on korja siirretty. Aika simppeli uudistus, korja siirretty 20 metriä noin taaksepäin. 130 metriä about. On aika kiva väylä. Ihan jees väylä. Vaikeampi on kyllä toi 20 metriä lisää. Siis on pari suojelijapuuta, mitkä vähän blokkaa, mutta No niin lähellä. ei pitäis olla ongelma. Ja nyt on kyllä mene sisään. Ihan täykky vaan. Hyvä linja, mutta Mene siitä yli. Ei mennä. vanhalle paikalle ihan jees, mutta paikalla tosta ihan varmaan veikkaa tosta paljon kuin 30 ehkä vielä. Tää siihen väliin. No se on ollut huono sillä. No ei tosiaan. On kiva nokkosista alkaa visko. Ja toisen birdin putkeen. Joo, siis tää on kyllä varmaan radan vaikein birdi, mä sanoisin. Nykyään. Mä sanon vaikeampi. Kolmonen. Mutta pari kolmosta tää varmaan on kyllä vaikea. Par kolmosesta niin totta kai vaikeampi. Siis niinku perus 2 heiton birdi. Niin vaikein, mutta siis tuloskatsaus. Olisiko meikä? Taitaa olla 7 päälle. Joo, meikä nallis. Joo. Aapolla ihan chance vielä hyvänkin jässi, mutta mun pitää kyllä kirjaa aika kivasti, jos mä haluan. Se oli kyllä nallissa, kun toi etuisi on ehkä joku vaikeampi. No on toi helposti vaikeampi ennen paljon. Shoutout Lidlin ES. Ei noin paljon. No on toi kyllä ihan pirun hyvä. Katoo vaan kamerasta. Menee toisen tien yli. Aika lähellä meni sitä ainakin. Tää on muuten toisaalta. No kyllä se peli jää. Jää, mutta ihan siis surkea heitto. Joo, Aapolla ei jäänyt kyllä kauas tästä toisesta tiestä. Se on niinku semmonen 100. Kun nää yhtään tuolla. Mutta missä menee? Aika hyvä. Kaveri ei ole birdie. 70 matkaa. Joo, kyllä se taitaa mennä. Joo. Tarjosi sille 7 €. Kans pelellä 50 senttiä. Se on aika jees. Pystyy enää heittämään Eli meikä otti tupla ja vaari Aapolle tuohon äskeiseen. Mä sanoin, että on aika mielenkiintoinen tuuli tähän väylään. Voi käydä just noin. Ei kuolla. Aika jees. Tonne. Tää oli vähän tuohon. Eikä. No siis ei oo muuten kovin huono. Ei oo oikein. Tuli C2 vasta. On hetken ollut klippejä, mutta ihan putkeen ei oo kummankaan mennyt. Ei ollut kuvaamisen arvosta. Ja se on hyvä laittaa hole in one. Tää vittu. Aika kiva. Mennäänkö yli? Taas mennään yli. Ennen sit voi ottaa aina uuden. Helposti. Avaukset molemmilla sisällä. Tää oli vähän tuohon. Kyllä se tuntuu herkästä.
Pikku incidentti kävi äsken. Ei kestänyt. No heitä nyt eteen. Thunderit on siellä vierekkäin. Aika jees. Vittu tossa sattuukin mä näen tänne. Ihan sama mä Kyllä sä sillä osut. Voi viino. Voi jumala vitu. Kun tästä kattoo, niin kyllä näkyy rim. Olisiko se perikellä? Siis mä kyllä väitän. Me luullaan. Tossa saattaa olla Aapon Claudi. Ja nyt poika menee ja ottaa talviturki. Sinne menee, sinne. Vesipeto menee. Niin mitä hittoa sun pohja tässä? Ei vittu vaan. Ei vittu. Ei löydy Claudia, ei niin millään. Koota kaatuu tässä. Ei sen toista kaukana. No on se kyllä, voisi aika kaukana kyllä olla. Tuossa on siellä samassa paikassa, mistä löytyikin. Tuleeko? Joo. Tulokset nyt vähän lopettaa. No vähän se. Ota houli tähän vikku. Ota houli tähän vikku. Impostori lentää tuo. Aika jässäkin, sais tulla alaspäin. Vähän oli liian tiukka. On toikin nyt yli 10. Mitä mieltä muutoksista? 4 hyvä, 5. No sen näkee sitten tarkemmin, mutta mä väitän, että sekin on aika kiva. 6 en oikein tiedä, mitä se käy. 7 Pro Touria varten kyllä on hyvä. Onko muuta? No 9 vielä, 9 mä tykkään kanssa. 9. Eli oikeastaan yhtäkään huono ei oo, mutta 5 ja 6 on vielä vähän niinku auki. Tässä sitten toi takaysin toi rantaviiva, niin onko siitä jotain kommentteja? Pitäisikö sitä muokata vähän? Tosiaan pitäis puhdistaa toi vesi. Niin pitäis, että löytyis kiekot. Terveisiä vaan sinne Facebookiin. Tiedät kyllä jos näet, että tän video. Tässä hommaa kiekkoja, mitkä menee vaan kirkkaisin vesiin. Varmasti seuran kapiaiset syttyy tälle videoon. Noniin. Näkemiin.